tähän neuvotteluihin käydään. Ja ne linjat kyllä tuo toimitti Hakaava tuossa minusta aivan oikein eritteli kyllä, että siitä sitten alkaa olla todennäköisesti kysymys. Mitään neuvotella. Ja kyllä tämä näyttää aika selkeältä, että kaksi vaihtoehtoista pohjaa tällä tuloksella on olemassa, että toinen on tämä demarit, kokoomus, vihreät ja sitten jollakin täydennyksillä ja sitten toinen vaihtoehto demarit, keskusta, vihreät jollakin täydennyksillä. Periaatteessa voisi ajatella, että sitten olisi vielä olemassa tämä kokoomus, keskusta, vihreät ikään kuin porvari hallituksen jatko, mutta luulen, että tämä kansalaismielipide on niin selkeä, että sitä ei tohdita lähteä edes yrittämään, että kävi niin tai näin, niin meni tämä järjestys tässä ykkösen, kakkosen ja kolmasolta niin tai noin, niin veikkaan, että nämä kaksi jää jäljelle, että joko on vahvennettu sinipuna tai sitten vahvennettu punamulta. Niin, pari kommenttia tähän lisää. Tämä vasemmistoliiton roolihan tässä myös tulee aika tärkeäksi käydä lävitse, koska se vahvistaa sitä enemmistöä, jota tässä äsken toimitti Hakaluhta ja Vuori käsittelivät, että kuinka siihen suhtaudutaan, mikä vasemmistoliiton rooli. Se on nyt SDP:stäkin kiinni ja totta kai muista kiinni. Ja toinen asia on tämä, että kun yksi puolue voittaa noin paljon, siis mä puhun perussuomalaisesti niin kuin suurena voittajana, niin ei sitä voida minun mielestäni keskustelussa aivan noin main sivuttaa, että se oli vaan tällainen pieni kohdus. Kyllä se on ruodittava läpi, että mikä se puolue oikein on, mitä se oikein tahtoo ja miten se haluaa toisten puolueiden kanssa yhteisössä harjoittaa. Joskin sanoisin kuitenkin niin, että heidän kannatuksensa on nyt suurin piirtein sama kuin mitä se oli 4 vuotta sitten. Se ei poista tuota lopputulosta, että sekin täytyy läpikäydä, mutta ehkä en puhuisi kuitenkaan voittajasta. Henkisesti suhteessa ja sinisiinen tilannehan on muskalla. Se on selvää. Tätä voisi ehkä luulettia, että tässä on nyt sellainen vakiintunut populistipuolueen eurooppalainen kannatus, joka nyt sitten Suomessa päätyy lähelle tuollaista. Mutta ennen vaaleja yksi puoluejohtaja toisen sen jälkeen on aika kirkkaasti sanonut, että perussuomalaisten kanssa ei mennä hallitukseen. Seppo, ajatteletko, että tätä puhetta pyöritetään? Minä en ajattele samalla tavalla, että ennen vaaleja suljetaan joku puolue pois yhteistyökuvioista. Se pitää perata oikein perin juuri sitten, kun vaalit on käyty ja kohtaan on käyty. Ja paikat ovat pöydässä. Sitten pitää perata kunnolla, että onko tästä puolueesta, haluatko todella yhteistyö muiden puolueiden kanssa. Ratkaiskaan se neuvotteluprosessi, eikä etukäteisjulistus, kuka kuuluu minkin. Onko sillä mitään merkitystä muuten käytännön politiikan teossa, että tällä asetelmalla perussuomalaiset saisi puhemiehen paikan? No ei sillä mielestäni ole. Kyllä se täytyy ensin miettiä, että politiikan sisältö ja yhdy kyllä Seppo on siinä, että kyllä meidän perinne, Suomen vahva perinne on ollut se, että kaikilla puolella on vaaleissa mahdollisuus näyttää kykynsä ja sitten vaalien jälkeen katsotaan, että mitkä on ne vaalituloksen tulkinnat ja ohjelmalliset kannanotot. No nyt täytyy kuitenkin muistaa, että tässähän ei kai nyt ihan ehdottomasti ole sanottu, että ei käy, että jos oikein olen puheenjohtaja Rinteenkin kuunnellut, niin hän on sanonut, että arvot ovat kovin kaukana ja on vaikea olla samassa hallituksessa, mutta ei se nyt ehdottomasti ole ovia kiinni laitettu. Se on selvää, että Halla-ahon kannanotot on ollut eräin osin hyvin kovia ja sellaisia, jotka moni kokee, että hän nostattaa sellaista ulkomaalaista tai maahanmuuttovihamielisyyttä. Ja siihen on kyllä muilla nollatoleranssia. Näytti presidenttikin sanoneen, että pitää olla vihapuheille nollatoleranssia. Siinä yhdyn hänen kyllä. Mutta kaiken kaikkiaan tässä edessä on luonnehdittu, että on konkelo, eli kerrotaan nyt urbaaneille katsojille, että kysymys on siitä, että puita kaadettaessa puu jää nojaamaan toiseen puuhun hankalasti ja siihen synnyttyy kaikenlaisia jännitteitä. On sanottu, että tämä on junttura, tämä hallitustilanne. EU-puheenjohtajuus on tulossa ja niin edespäin. Hallitus pitäisi kuitenkin saada aika. Miten edetään? Kyllä minusta se aikataulu täytyy ajatella sillä tavalla, että meillä olisi kesäkuun alkupuolella hallitus. Ja että toukokuun käytettäisiin todella intensiiviseen neuvotteluun. Totta kai nämä EU-vaalit ovat siinä, jotka jonkun verran hidastavat. Puheenjohtajat ovat niissäkin kiinni ja ehkä myös tämmöistä poliittista herkkyyttä on olemassa. Tehdä niitä viimeisiä hallituspoliittisia ratkaisuja. Totta, se pitää ymmärtää. Lontossa paljon aikaa. Minusta kyllä olisi kohtuullista, että reippaasti ennen juhannusta kuitenkin kesäkuun alkupuolella
ennen Jukolan viestiä. Meillä olisi kyllä enemmistö hallitus, jotta sitten uusi hallitus, pääministeri Jorma, pääsisi ottamaan EU-asioissa niin kun asiat heti haltuunsa 1.7. Kiitos. Ja ohjaamo kehotti kiirehtimään jonnekin, mutta minä nyt sivuutin sen, että minne meidän piti lähteä. Minä en sivuttanut sitä, vaan menemme käymään maakunnissa, eli kunnalla on vähän ääniä Jyväskylästä ja Turusta. Täällä Jyväskylässä jatketaan jännittämistä, totta kai tilanne elää koko ajan. Ja siltä näyttää kuitenkin, että naiset ovat ne, jotka jylläävät ainakin tuolla äänikärjessä. Anne Kalmari tällä hetkellä siellä keskustan ykkösenä ja Riitta Mäkinen SDP kakkosena. Tällä hetkellä näyttää siltä, että keskusta olisi Keski-Suomesta saamassa 3 ehdokasta läpi, eli täällä olisi tulossa 1 verran tappiota, ja tällä hetkellä näyttää siltä, että SDP:ltä 2 ehdokasta, molemmat muuten naisia, Riitta Mäkinen ja Piritta Rantanen-Jämsästä. Riitta Mäkinen, nousit eduskuntaan kesäkuussa Susanna Huovisen jälkeen, kun hän luopui eduskunnasta. Osasitko odottaa tällaista menestystä näissä vaaleissa? No, rehellisesti sanottuna en aivan osannut odottaa, että totta kai minullekin sitä kovasti sanottiin, että istuva kansanedustajalla on aina tietynlainen etulyöntiasema, kun vaaleihin lähdetään, mutta että kyllähän totta kai se kannatus täytyy aina ansaita, eikä siellä sillä tavalla ikinä mitään itsestäänselvyyksiä ole, kun vaaleista puhutaan. Ja kyllä tämmöinen henkilökohtaisesti, niin nyt tuossa itse asiassa juuri vasta näin tuon äänimäärän, niin onhan tuo kerrassaan jotain aivan käsittämätöntä. Jos ajatellaan sitten koko puolue, että tietysti jos SDP jää 2 kansanedustajaan, niin se lienee teille pettymys täällä Keski-Suomessa? No ehdottomasti se on pettymys. Me ollaan lähdetty siitä koko ajan, että kampanjan tavoitteena on saada palautettua 3. paikka takaisin ehdottomasti. Ja jos näin todella käy, niin kyllä siinä sitten varmasti on iso mietinnän paikka, että mitä olisi voitu tehdä täällä paikallisella tasolla toisin. Tietysti Antti Rinteen vaalitentti television esiintymisiä on aika lailla arvosteltu. Miten paljon menee hänen piikkiinsä siitä, että ei tule ehkä niin järjestävää vaalivoittoa kuin odotette? No, tämä nyt on asia, jota en missään tapauksessa lähde tässä tilanteessa millään lailla spekuloimaan. Mä uskon, että meidän kannatus on tässä varmasti elänyt matkan varrella hyvin monistakin eri syistä. Ja jos todella niin käy, että meidän valtakunnallinen kannatus tästä nyt sitten alenee, niin se on varmasti pohdinnan paikka. Ja niin kuin aina todetaan, niin todella tarkkaa analysointia on sitten sen suhteen tehtävä, että mitkä kaikki syyt on sitten kannatuksen laskuun johtanut sitten niistä alkuperäisistä lukemista, mutta kyllä minusta Antti Rinne on varsin kunniakkaasti oman tonttinsa hoitanut. Näin arvioi siis Riitta Mäkinen ja jatketaan jännittämistä täällä Jyväskylässä. Varsinais-Suomen kokoomuksen toimistolla täällä melko tiivis tunnelma, mutta iloinen ainakin Ilkka Kanerva, 12. kausi alkamassa. No, siltä se nyt näyttää. Kiitos kyllä. Miltä tuntuu? No totta kai vaaleihin lähdetään tosissaan ja kun siinä onnistuu, niin on tietysti hyvällä päällä. Onko näin, että noilla kilometreillä ja tuolla kokemuksella ei tarvitse enää sitten vakuuttaa äänestäjiä? Joka kisa on uusi. Joka kerta kyllistytään lähtöviivalle ja sitten katsotaan, miten matka siitä etenee. Ja tässä mielessä ei kannata niin kuin kuvitella, että jotkut vanhat ansiot ratkaisisivat. Tilanne tällä hetkellä se, että 4 edustajaa Varsinais-Suomesta, tiukka kisa perussuomalaisten kanssa. Mitä asioita tuleva eduskunta, mitä asioita pitää ottaa esille? No mulle on tärkeintä tietysti 2 ison luokan, siis raskaan sarjan asiaa. Toinen on se, että talouspolitiikan täytyy olla kestävää ja järkevää. Ja toinen on tietysti meidän ulkoinen turvallisuutemme, jonka täytyy ehdottomasti pitää kaikissa olosuhteissa. Niin, nostitte mainoksissakin esille tämän turvallisuuspolitiikan. Sitä ei paljon puhuttu, vai puhuttiinko? No ei todellakaan, ja se on kyllä melkoinen surku, että näin on asialla. Että me elämme kuitenkin aika epävarmassa maailmassa tällä hetkellä. Mutta täällä vielä jännitetään ja katsotaan, mikä tilanne on kohta.
Joo, ja hallituskuvioista tulee poikkeuksellisen mielenkiintoiset, ja Suomen mestaruus näissä kisoissa otetaan varmaan huonoimmalla saavutuksella kuin mies muistiin. Siis ykköspuolueen paikka otetaan melko alhaisilla kannatusprosenteilla. Tämänhetkisen laskennan perusteella vihreiden varapuheenjohtaja köyhyystutkija Maria Ohisalo on saamassa puolueen puheenjohtajan Pekka Haaviston jälkeen puolueen toiseksi parhaan tuloksen. Maria Ohisalo, mitä sanotte tästä vihreiden vaalituloksesta? No aika historiallinen upea tulos valtakunnallisesti, ja totta kai tietysti Helsingissä meillä on iso tavoite nousta kaupungin, pääkaupungin suurimmaksi puolueeksi, ja se näyttää toteutuvan. Vihreiden menestys näyttää olevan selvä, mutta mitä näistä vaaleista jää ihmisten mieleen? Mitä sanotte noin yleisesti? No totta kai se, että yli 20% kannatusta ei näytä tulevan kenellekään. Ja sitten tietysti ajatus siitä, että eduskuntaan nousee yhä enemmän nuoria naisia. Feminististä hallitusohjelmaa ehkä voidaan lähteä sorvaamaan. Miten iso tämä muutos vihreiden osalta on? No näyttää siltä, että iso osa eduskuntaryhmästä menee uusiksi, siellä on paljon naisia, naisenemmistö vahvasti. No te tuurasitte puheenjohtaja Touko Aaltoa syksyllä, ja nyt kun tulos on sen verran kova, niin missä vaiheessa Maria Ohisalo kertoo, että aikooko pyrkiä kesällä puheenjohtoon? Otetaan yksi ilta kerrallaan, ja tässä on monia isoja asioita edessä. Suomen EU-puheenjohtajuus ja eurovaalit isona, että ei ole kiire päättää. Kiitos. Tietysti 24 vuoden odotuksen jälkeen ihan kohtuullisen mukavalta, että se on 95 vaali ensimmäistä kertaa äänioikeutettuna. Tosiaan viime eduskuntavaaleissa myös toivoitte vaalivoittoa, tuli aika pahasti takkiin. Mikä silloin oli toisin? Tämä on pitkän työn tulosta. Mä olen 10 vuotta tehty töitä sen eteen, että muutetaan puoluetta, modernisoidaan puoluetta, saadaan mukaan uusia ihmisiä. Ja nyt Vasemmistoliitto on tehnyt pitkän työn, ja nyt sen pitkän työn tuloksena juhlitaan täällä vaalivoittoa. Toinen tietysti on se, että meillä on ollut äärimmäisen oikeistolainen hallitus, äärimmäisen epäsuosittu hallitus, ja kyllä sen on niin kuin vaihtunut joka paikassa, että ihmiset haluaa askeleen pari vasemmalle. Miltä tämä vaalien lopputulos vaikuttaa nyt muiden puolueiden osalta? Miten lähtisitte analysoimaan tätä tilannetta? No tässä vaiheessa tämä on äärimmäisen jännittävä sekä Vasemmistoliiton osalta että monien muidenkin puolueiden osalta, kun niitä viimeisiä paikkoja, meillä on monta vaalipiiriä, joissa on ihan hilkulla, että saadaanko me se lisäpaikkaa, että puoleen yöhön, ehkä keskiviikkoon asti voidaan joutua odottamaan niitä viimeisiä paikkoja. Mutta merkittävää on se, että ennenkin vaalivoittajakin on varsin pienellä ääniosuudella, varmaan koskaan ei ollut näin pientä ääniosuutta vaalivoittajalla, 3 lähes yhtä suurta keskikokoista puolueesta, että se oli niin kuin tiukka nippu, ja jos ajatellaan sitä, että miten lähdetään muodostaa hallitusta, niin aikamoista tetristä se on, että kun hallituksen muodostaminen on sekä matematiikkaa että politiikkaa, että miten noita eri muotoisia osia ja eri välisiä osia saadaan yhdistettyä. Kun tätä tetristä nyt lähdetään rakentamaan, niin poppeleeko ministerin salkkuja? No ministerin työhän ei ole ihmisen työtä, että sehän on ihan kohtuutonta niin kuin ajankäytöllisesti, mutta tietysti samaan aikaan on niin, että kaikkien pitää hoitaa ne tehtävät, jotka vastaan tulee. Ja kyllä mun mielestä Vasemmistoliiton pitää tähdätä siihen, että saataisiin punavihreä vahva pohjahallitus ja Vasemmistoliiton. Ja vielä ihan lopuksi. Miltä se on tuntunut nyt entisenä puheenjohtajana katsella näitä vaaleja näin niin kuin tavallisena kansanedustajan ehdokkaana, ei puheenjohtajana? Kyllä mä oon ihannut Li Anderssonin erittäin upeita esiintymisiä ja sitä, miten hän on jaksanut kiertää päivästä viikosta toiseen tehdä työtä. Että tavallaan on ollut mulla aika mukavaa palata kotikonnuille ja saanut tehdä Helsingin lähiöissä sen vaalityön, eikä ole vain maata kiertävällä radalla. Että, mutta Li Anderssonille nostan hattua siitä upeasta työstä, jonka hän on tehnyt tämän puolueen. Selvä. Kiitos haastattelusta ja hauskaa illan jatkoa.
Niin täällä kokoomuksen vaalivalvojassa vieressäni on Helsingin pormestari Jan Vapaavuori ja kuntavaalien äänikuningas. Miltä tämä tulos tällä hetkellä näyttää yleisluonteisesti, jos katsotaan kokoomuksen tilanne? On tämä hirveän hämmentävä valtakunnallinen tilanne, että ihmisesti ensimmäistä kertaa maan historiassa isoin puolue jää alle 20% ja vielä reippaasti alle 20%. Näyttää siltä, että kaikki kolme perinteistä puoluetta, keskusta, kokoomus ja SDP, tekee ikään kuin huonomman tuloksen kuin mihin on totuttu. Varmaan niiden yhteenlaskettu tulos on heikoin mies muistiin. Ja sitten vähän niin kuin molemmissa ääripäissä, niin toisaalta perussuomalaiset ja toisaalta vihreät ja vasemmistoliitto pärjää. Että hyvin hämmentävä lopputulos, missä ei ole yhtään aidosti isoa puoluetta, jolla on sitten 3, 4, 5 keskisuutta puoluetta. Niin Helsingissä tilanne näyttää siltä, että vihreät menevät ehkä kokoomuksen edelle. Miltä se tuntuu Helsingin pormestarilla? No ei, Helsinki pärjää kaikkien vaalitulosten kanssa ja valtakunnallisissa vaaleissa otetaan kantaa valtakunnallisiin asioihin ja kunnallisvaaleissa kunnallisiin asioihin. Mutta totta kai pitää onnitella vihreitä tästä. Tätä näyttää nyt jo musta selvältä, että vihreät Helsingissä se eduskuntavaaleissa kannattaa. Niin viime kuntavaaleissa saitte 1/3 kokoomuksen äänistä nimenomaan Helsingissä. Olisiko tämä ehdolle tällä kertaa mukaan, jotta kokoomus olisi ollut suuri myös Helsingissä? Mä viihdyn erittäin hyvin täällä Helsingin tehtävissä ja koen sen merkitykseksi, että se on mielekkääksi. Ja ei tässä sovi olla kaikissa vaaleissa. Väyrysentä voi ehdolla niin rinnakkain ja päällekkäin kaikissa. Niin, kokoomus on ollut 3 kautta nyt hallituksessa. Tulos kuitenkin näyttää aika hyvältä, jos ajatellaan, että vastuu ei ole tarttunut niin paljon kannatuslukemiin, mitä voisi ajatella.